syksyn toinen pyörälenkki, missä käyntiin. On se Palokan suunnalla menossa Sepp Lidlin pihalle Sillanpään Teroa vastaan. Ja ihan heti sitten seuraavaksi, kun oli 55 kilsaa keskiviikkona, niin tänään sitten puolta pitempi tarjolla. Reilu satanen. Ei viittynyt tonne Toivakan suuntaan mennä. Sitten oli kyllä mielessä, mutta se on Ruuhimäessä se ralli pätkä kahteen kertaan ja Laukaassa on myös niin rallipätkä, niin voisi olla, että olisi ollut vähän ruuhkaisaa siellä. Sen takia muutettiin suunnitelmaa ja päätettiin tämä pidempi lenkki vetästä. Eli on todella kyllä hieno. Lehdet on vielä puissa, niin senkin puolesta vähän on tippunut tuohon asfalttitielle, pyörätielle, että saattaa tähän liukasta sitten jossain vaiheessa, mutta ei nyt vielä ainakaan. Sitten kohta on tuolla Lidlissä ja Tero pitäisi olla siellä. 47 sovittiin Teron kanssa, että tähän aikaan lähdetään. Tuolta pitäisi kohta tulla. Joo, näkyykö? Näkyy, tulee maantietä pitkin. Joo, katsotaan. Lidli on tosiaan tuossa. Lähdetään sitten tonne eteenpäin. Eli Uurainen. Sitten sieltä Äänekoskelle ja Laukaa kautta takas. Kello päälle ja lähdetään valuttamaan. Tero ottaa kiinni kohta tosta noin. Tietä tulee. Mestari Tero, päivää. Tuliko kiire? Joo, vähän. Joo, hommia sen verran. No niin, ei oo pari minuuttia vaan. Kiitos, joo. Vähän reippa. Mä menen edelleen tosta. Niin kyllä. Tämähän on aina vähän leluja. Vähän uutta kuvaa kulmaa pitää saada. Hyvin aurinkoinen keli. Niin on nyt. Kaikki puolia. Joo, en tiedä milloin. Näin hyvä keli taas tulee. Joo. Eilen teki mieli, mutta oli aivan pilvinen päivä. Se oli joo. Hyvä, että tälle päivälle suunniteltiin. No tää on. Nyt taas huononee. Ajaa, aika pian. Vai, joo. Joo. Vähän pitkä äkkiseltä toinen pyöräleikki koko vuonna, mutta joo. Eikä se sissukseen mene. Niin joo. Jaksaa ehkä, mutta ei jaloissa välttämättä ole silleen puhtia. Niin. Mennään tässä näin. Mutta onko tarvetta pitää kahvitauko? Ei niinkään pyöräily kuntoon. Niin, joo, se reisilihas ei ole yhtä vahva, mitä juostessa. Tää oli viime vuonna. Joo, niin. Katsotaan nyt, ettei tuu vaan eteen tuota noin toi pyöräily. Joo, hieno keli kaikin puolin. Uusi asfalttikin tähän laitettu vielä. Se taitaa muuten olla Puppolaan asti. Siitä eteenpäinkin vielä. Mikä? Sitä asfalttia, tätä pyörätietä. Joo. Uusittuna, että. Joo, mutta ihan uusittu. Joo, no sitä on rakennettu uutta sinne Puppolaan suuntaan. Niin, joo, niin on. Suosii tämmösiä. Tämmöisiä porukkalenkkejä suosii, kun niin, rinnakkain haluaa ajella. Niin. Joo. Sille ihan kiva. Joo, mutta pitää kädessä sitä tikkua. Joo, nyt se on kädessä. Että sehän mä nyt koko 4 tuntia jo kuvata. Mä laitan tuonne takataskuun. Vai niin, sen saa olla joo. Teleskooppivarsi. Joo. Että. Joo. Se tontti on tässä 20 talon. Niin joo. Oletko Finlandian jälkeen vai ennen? Kyllä ennen Finlandia. Joo. Finlandiahan oli ennen. Pari viikkoa. Joo, näin just. Joo. Jännevaivat on vähän semmosia, että kauhean nopeasti nyt kyllä ohi. Tää on se lihas, mä en oikein tiedä. Mutta paranna. Ahaa, niin. Tai voi se, olisi
mukava pyörätie. Ennen oli kapea tämäkin kohta. Ehkä rallien takia hyvä, että joo, tänne päin mentiin. Se on aika sumppu ollut tosiaan. Kyllä vastikin. Sieltä on autoja joka paikassa. Joo, näin just. Ja niitä joutuu sitten varoa, jos sieltä lähtee. Kyllä, kyllä. Joo, kato. Tehtiin jo laukaista pois jo. Joo. Ei sekin. Sekin sattuu, niin ei juossa. Joo. Näin se vähän on. Juoksu vaatii hyvää. Pitää olla kaikki kunnossa. Hyvä tilanne. Pyöräillä voi. Joo. Ei tullu mitään. Joo, tätä on tullut itsekin tehtyä. Jänne vaivan vuoksi. Ei varmaan lokakuulle kauhean pitkään pysty polkemaan, että jossain vaiheessa tulee niin kylmä tai kylmä. Lehdet tippuu puista kohta. Sit rupee olemaan liukastakin paikoitelle. Lisättävä. Ei joo, hieno pyöräillä. Hieno ilma ja joo. Kuvataan kohta tuo risteysalue vielä. Heillä. Kolmas pilotti just vielä. Näin just, mäkin katselin ihan muualle. Onneksi oli jarru. Jarrut vielä autossa. Siinä oli ihan lähellä. Montulla on ollut ajamassa rallia, niin tuli aika pahasti. Takakumi puhkes, teron pyörä. Paikkaushommia. Katsotaan, näkyykö siinä mitään selkeitä vaurioita. Onko tässä tätä mitään lasinpalasta tai muuta. Otetaanko irti ja sitten vaihdetaan uusi. Ei ole semmoista ilmapatruunaa, ei se varmaan auta. Kuulla saattaa olla tossa, mä voin katsoa. Joo. Katsotaan, auttaisiko se. Joo. Saatko se sitten vaihtua? Joo, vähän että miten se ilmapatruuna, pitääkö se siltikään. Kokeillaan Mä en ole ikinä käyttänyt tällaista. Mä olin viime lentillä. Tuolla noin. Viikakas on Newton. Aatolla mä pitää sen lasin ajoa. Tää on kyllä aivan siirrä. Se voi olla niin, että onko se lasipala enää jäljellä tai suuri. Pyörätäpä kerran ympäri, niin katsotaan, että siinä ei näe mitään selkeää. Selkeää lasia. Paikkaa se on mun. Noin puoli tuntia myöhemmin päästään jatkamaan. Siinä tätä ajettiin yksi kumi ja se räjähti. Sitten ajettiin toinen kumi. Se on hyvin. En tiedä, on lasisiru siellä, joka sitten olisi ehkä lähtenyt pois. Toivottavasti. Matka jatkuu. Toivotaan. Niin. Puolimatkassa vasta. Niin. Yes.
auki, mutta tuli se tauko pidettyä tuossa äsken, niin päätettiin, että ei nyt sitten kuitenkaan pysähdytä. Joo, lenkki tehty. 104 kilsaa, 3 tuntia 54 minuuttia, 26.8 keskivauhti. Tuli tosiaan puolen tunnin tauko, kun siinä veronpyörän takakumi puhkesi. Vaadettiin yksi kumi, pumpattiin ilmaa, se räjähti. Otettiin mun takakumi, sisäkumi, vaihdettiin se. Siinä pysyi ilma ja näin, että en tiedä mikä siinä on. Laitettiin semmonen paikka myös siihen päällykkumin sisäosaan, että jos siinä joku terävä juttu on. No sieltä tultiin sitten loppumatka vastatuuleen. Ihan tätä mukava lenkki. Aurinko paistaa edelleenkin loppupäivä ja hirveen nälkä rupee tietenkin olemaan kohta. Ja ei muuta kuin tankkaamaan ja lepäilemään. Tämmönen mukava auringonpäivä. Aurinkoinen pyörällekin nyt on takana sitten.